Kysyn näin Euraasian unionin kansanrintaman jäsenenä, että kun se on Euraasian union on jo realiteetti ja se on vahvistumassa vielä enemmän realiteetiksi, se ei näytä niin kuin hajoamisen merkkiä, vaan tämmöistä mahdollisuuksien lisääntymistä. Millä tavalla tämä voisi avata mahdollisuuksia Suomelle, kun Euroopan unionilla näyttää olla tämmöisiä hajaantumismerkkiä ja tällä hetkellä? Mä sanoisin, että tällä hetkellä Venäjän talouden käynnissä pysyminen on se Suomen suurin mahdollisuus. Se on ilman muuta ollut pitämässä myöskin Suomen taloutta tällä hetkellä vielä nenän vedenpinnan yläpuolella eurokriisistä huolimatta se, että Venäjän kauppa on vetänyt. Euraasian talousunionin on niin alkuvaiheessa, että sen tuloksista ei ole vielä varmuutta. Sehän on periaatteessa ihan looginen ratkaisu, kun otetaan huomioon, että sen enempää Venäjälle, Ukrainalle kuin Valko-Venäjällekään nyt ei näköpiirissä ole, jossa tulevaisuudessa ole avautumassa ovia liittyen Euroopan unionin, talousunioniin, puhumattakaan sitten rahaunioniin, jolloin se, mitä niille jää jäljelle, on tietysti keskinäisen yhteistyön tiivistäminen. Ja parhaassa tapauksessa, niin jos te saa sen toimimaan, jos siitä syntyy aito unioni, joka edesauttaa sen alueen kehitystä, taloudellista ja sosiaalista kehitystä, niin se on ilman muuta myöskin paitsi Suomelle, niin koko Euroopalle hyvä asia, koska se luo myöskin mahdollisuuksia yhteisen pelisäännön kehittää yhteistyötä näiden kahden organisaation tai unionin välillä.